7.12 ja 6.57 on kello noussut. Tultiin Adolfin kanssa tähän passiin ja täällä pellolla on, ettei kurjet huua, mutta ne huutaa tuolla pellolla. Ja kun me kuvaa teille laitettiin tähän, niin katsotaan ja tuleeko tähän mitään. Mulla on jonkun aikaa tässä passissa ja sitten lähdetään akun kanssa ja niin. Taas jäi hihnamatkasta, mutta onneksi oli repussa varaa hihna. Adolfillahan kiinni tuohon. No niin, olais siinä nyt. Ei sinun tarvitse niitä laukkaa pitkin peltoja. Siihen kyllä haluaisit laukkaa. Joo, lensi muuten läheltä kurkioista. Tuolla. Hyvä, hyvä. Nyt naamiointi vähän leittele. Sitä meinaa, että tässä pellolla on myös kurkia, niin se pelkyhkö laskeutuisi paljon herkemmästi. Kurkihan ei ole semmoisessa paikkaa, missä on ihmisiä lähellä. Se pyrkii. Siellä oli vaareeksi ja vaan helvetisti tuolla rannassa. No nekin ammuttaan kyllä edes kohdille tullut. Alta 10 minuuttia oltu tässä, niin kaksi lensi tuon, mutta oli aivan liian kaukana, varmaan 200 metrissä. 7.23. Kato, kurkia lentää taas tuohon. Toivottavasti laskeutuu. Riekki lähti. Voi vittu. Vittu se, kun ammu 2 kertaa liian korkealle. Mun olisi kiitti panoksia alapivussa ja yläpivussa sitten. 275. Ei, me ammuin sitä samaa 2 kertaa. Ei se näytti painamaan tuohon. Toinen tilanne tuli tuohon puihin laskeentui varmaan 20. Yhtä yritin sitten ampua. Ei saatana sekki. Skiittipanos oli piipus. No, eilen kumminkin saattiin jotta. Tuo puska tuolla, tuon on laskentunut aika monta jotta. Kyllä nyt tää nohrapellolla on tulossa. Ruottiin paino saa niistä suurin osa. Siellä on ilmeisesti kans, kun siellä on maatalo tuolla kohtaa, niin todennäköisesti sielläkin on nohra. Käy varmistamassa tuon, kun ampuin puuhun, niin tuohon niin käy varmistamassa, että se tittu Adolfin kanssa. Vähän tuulaa laapuilla. Ei se näyttänyt tippumaan. Oho. Lentäähän noit. Hyvä, hyvä. Tuo mulla.
lentää kuule kyyhkyä, mutta lentää sen verran kaukka. Joo, 9 kertaa ampunut, että 2 mulla en saanut. Toista yritin ampua ja mun perkele pikkusen liian kauan. Läkätti. Arnold tiputti sen edellisen, mikä sillä, minkä me tipautin. Joo. Nyt otetaan vain varmoja laukauksia. Tyhjää niitä haavakoita tekee. Tuossakin yhtä mun 2 kertaa näkyy, että sitä sattui ja ei se lensi ties minne. Monta kilometriä. Nyt varmoja laukauksia, riistalaukauksia. Meillä olisi vielä yksi etittävänä. Joo, lähdetään pettimään sen. Joo, no niin. Etsi! Kyllä se ajuu. No. Mitä, lähtikö käveille? Hetsi! Tässä haisee aivan selvästi. Adolfin mukaan etsi. Tahto oli vittu niin hyvää paikka. Tuossa oli varmaan 20 parvi yhtyreitin ampumia mun 2 kertaa. Se lensi tuon, että ei näytti, että erkaantui porukasta, mutta se lensi ainakin 500 metriä tuon, että ei vähäkään laskeutu. No, toivottavasti ei sattunut ollenkaan. Nyt saatana, skarppina. Nyt vain varmoja laukauksia. Joo, kello on jotakin 8:30. Mä lähden tämän jänismettä. Tätä mennään mulle loppuun. Äkkien panoksia juuri ollenkaan. Joo. Huono osumaprosentti oli nyt. Että en yli 10 panosta meni ja mie sanon kuin 3. Nyt pelättäen joku vähempänä 15 panosta meni tällä kertaa. Lähdetään pois lähettämään hakua käyttämään jänismettä. No, Anruffikin lähtee matkaan, mutta se on vähän niinku kuunteluoppilla. No niin, mennä. Tästäkin lensikö nousi tähän näin, mutta oli ehkä siinä rajoilla, että olisiko kannattanut ampua. Jätin ampumatta, että onhan mulla noita nyt. Siihen et saanut hakea kuin yhden, kun se oli pakkosarmi, niin nyt kyllä kävi hyvää munkki. Kaikki poikalintuja, ei yhtään aikuista. No niin. Lähettäänpä sisälle. 14 minuuttia oli 9. Takaisin tulleet, koirat on löysetty, aku on löysetty. En ole seurannut, minä paistan nyt makkarat ensimmäisenä tässä näin, kun tuo aamupala tulisi kipaattu. Tuli käytyä siellä kyyhkymettä. No, sitten kun makkarat on syöty jo saanut, niin tässä niin kierrän tuon. Kato, löydänkö sitä koppalaa. Ei ole niin nuukaa, vaikka ei löykkä. Haku paino tuonne, missä se viimeksi kun käyttiin, niin tuossa 200-300 metrin päässä lähti sieltä. Haukku jotakin. Tänne käsin se on tulossa nyt. 29 kilometriä tunnissa. Haukkuko se tuota autoa, joka tuolla
Joo, sieltä näkyy tulla. Eiköhän se väppöheilikkö näkyy vetää. Mitä siellä haukuit siellä? No niin, mennään etsimään. Adolf, äläpä mene siis. Adolf. Anna kuulla työrauhaa. Sulla on aamulla käynyt jo. No niin, siellä on kolme sepelkyyhkyä. Rintafilettä kokonaisena ja sitten syömätön tuolla. No niin. Ja sitten kotona hätyy pestä vielä. No niin, aloittaa makkaranpaisto, eiköhän se ole valmis. Aku on tuossa parin saa metrin päässä. Ja Adolfi on tuolla autossa. Putaan pullan. Ohut. Ruisohut ja vaalunkorvia. Auran. Ei Turun. Tässähän oli viimeksi koppelo. Näkyy nyt, että Adolfia kiinnostaa joku. Mennään pikkuhiljaa tuon käsin. Aku on saa metrin päässä tuossa. Se lähti aika tuosta noin, mutta nyt on pohjoistuuli, niin mä otan tuuleen huomioon. Niin minä menen Adolfin kanssa tuoneempaan. Niin jos se on tuossa, niin se haistaa. Mutta on tässä joku ollut. Näkee hänestä. Anna se hiiren olla rauhassa. Kuuliks? Adolf! Noni, lähettää! Tule! Noni! Muistit eilisestä, että hiireäkin voipi mettästä. Nyt heität höpöttämästä ne hiirihommat. Jos kohdalle sattuu, niin puraha ottaa voipi, mutta ei muuta. Akulla näkyy sen näköistä syheerää ja liikkuu niin hiljaa, että sieltä kohta starttaa sulla. Vien saan 30 metrin päässä tuota, että se on lämpänä vanhoja karemajana tietysti. Joo, me mennään Adolfin kanssa auttoon ja lähdetään sinne käsiin. Katsotaan, mitä siellä kohta tapahtuu. Joo, tästä se Aku ajatti sen jäniksen. Se varmasti veti tietää myöten saatana johonkin. Tai eihän tämä ole kuin puruura tavalaistulla. No, sepä tiesi mihin laukka. Nouseeko me taakkaako sillä Adolfin autossa? Joo, sieltä se Aku löysi sen jäniksen. Se oli vetänyt tästä satana. Tästä näin tuohon, missä mulla on autoni ja sitten pikkusen ranta. Akula roikkuu liiviä. Tuosta lähti teerikyritin akuahuutta. Ai, sulko lähtee hakemaan liiviä sulla uutta? Tämähän sitten on rikki. Tämän takia se lähtenyt. No, sama sanostaa yksi uusi liivi. Ne on kulutustavaa. Joo. Aku, jätetään huomisellekin jotakin. Huomenna kans tulhaa. Ja Adolfin kanssa aamulla vain kyyhkymettelee ja tullaan sitten tänne taas jänisen mennä.